Tapio Puolimatka on aivan omanlaisensa veijari. Mä olen seurannut häntä hyvin pitkän aikaa. Ja tämän aikana voidaan havaita aika selkeä muutos hänen tyylissään, joka on siis se, että kun katsotaan hänen tuotantoaan, niin siinä on tämmöinen isolaadullinen putoaminen, joka on tapahtunut ennen kaikkea sen jälkeen, kun hän sai professuurinsa ja sitten aikaa katsoen myöskin sitten pienemmässä määrin tämä sama muutos on tapahtunut sitten ajan mittaan, riippumatta siitä, että katsotaanko me sitä aikaa ennen professuurin saamista vai sen professuurin saamisen jälkeen. Tämä muutos on se, että on yhä vaikeampaa erottaa, että onko Tapio Puolimatka kirjoittamassa poleemista kirjoitusta vai tieteellistä perustelukirjaa. Eli hänen teoksensa on yhä vahvemmin semmoisia, että sun on tosi vaikeaa huomata sitä, että onko se selkeästi poleeminen vai onko se selkeästi tieteellinen teos. Ja selkeästi joka tapauksessa tämä lähdeviittausten käyttö ja niiden asenteellisuus ja muu, niin on selkeästi mennyt myöskin heikompaan suuntaan koko ajan. Itse olen nähnyt, että ihmisen pitäisi aina pyrkiä eteenpäin, eli juttujen pitäisi pikkuhiljaa muuttua paremmiksi ja ihmiset korjaisi entisiä virheitään eikä toistaisi niitä. Ja semmoisessa kontekstissa tämmöinen muutos kertoo siitä, että tämä ihminen epäonnistuu älyllisesti jollain tosi surullisella tavalla. Joka tapauksessa Tapio Puolimatka on aina kuvannut se, että hänellä on tämmöinen tietty luovan panoksen minimoiminen ollut semmoinen toimintastrategia ylipäätään myös silloin hänen akateemisina aikoinaan. Eli hän ei tee niin sanotusti omaa tutkimusta tai omia tuloksia, vaan hän on hirmu hyvä lainaamaan muiden ihmisten ideoita ja kertomaan niistä tiivistelmiä. Lisäksi voidaan havaita, että Tapio Puolimatka on siitä omituinen ihminen, että hänellä ei ole sellaista aihetta, mihin hän erikoistuisi ja johon hän sitten jäisi junnaamaan. Ja tämä näkyy esimerkiksi siinä, että hän aikanaan puhui intelligent designista. Nykyään hän ei intelligent design-juttuja enää heittele. Sitten hän tuossa välissä heitteli homoista. Nyt hän ei heittele niistä, koska hänellä on kova kiire heittää transsukupuolisista. Ja tämä hänen aiheen vaihtumisensa on kiehtovaa, koska se on paitsi sitä, että hän vaihtaa kiinnostuksen kohdetta, niin myös sitä, että hän vaihtaa kiinnostuksen kohteen aina semmoiseksi, mikä on juuri sillä hetkellä poliittisesti kiistanalainen. Eli hän haluaa aina olla tällaisen poliittisen skisman ytimessä, mikä kertoo siitä, että ovatko hänen tavoitteensa älyllisiä vai ovatko ne poliittisia. Aika selkeästi tästä syntyy tämmöinen tietty kokonaiskuva. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että Tapio Puolimatka olisi irrelevantti, koska hän tavallaan haistelee ympäristöä ja seuraa sitä. Ja tässä mielessä hän on enemmän tämmöinen indikaattori siitä, että minkä näköistä juttua maailmassa on. Ja tämä tapahtuu nimenomaan sen takia, että hän ei ole kauhean luova tyyppi, joka loisi omia ajatuksia tai kombinoisi jotain uutta ja kiinnostavaa keskustelua. Et hän on itse asiassa älyllisesti varmaan vähän niin kuin Jordan Peterson, mutta Jordan Petersonilla on sentään se, että hänellä on tämmöinen jungilainen kulma, mitä hän tuo tämmöiseen hyvin peruskonservatiiviseen asenneilmapiiriin, semmoisella tavalla, joka on tosi tosi uutta omalla tavallaan. Samoin Jordan Petersonilla on ollut tämmöisiä jänniä juttuja, missä tällainen pro-kristillisyys yhdistetään tämmöiseen jopa evoluutiopsykologiseen näkökulmaan, mikä on ollut esimerkiksi vuosituhannen alkupuolella ihan mahdotonta, että sä et ole tavallaan törmännyt siinä vaiheessa semmoisiin pro-kristillisiin, jotka olisi ihan hirveän ahkerasti nostanut näitä näkökulmia, koska vastustuksen kohteena oli kaikki niitset ja nihilistit ja darwinistit ja naturalistit. Koska Tapio Puolimatka kontekstoituu tähän tällaiseen normaaliin, niin on tavallaan hauskaa katsoa hänen tätä uutta kirjoitusta, mikä kertoo siitä, että hänen mukaansa yhteiskunnan perusteita murennetaan. Ja hän nostaa tässä esiin sen, että näitä transsukupuolisia ei voida muuttaa sen takia, että jos ihminen voi vahvistaa juridisen sukupuolensa subjektiivisen kokemuksensa vedoten ilman mitään objektiivisesti havaittavia tuntomerkkejä, tulee vaikeaksi tietää, vastaako esimerkiksi biologisen miehen ilmoitus naissukupuoleen kuulumisesta kyseisen miehen aitoa kokemusta, vai haluaako hän muuttaa juridisen sukupuolensa jostain muusta syystä, esimerkiksi voidakseen helpommin toteuttaa tyttöihin ja naisiin kohdistuvia rikoksia.
tämä on hirmu mielenkiintoinen, koska tässä on tavallaan esimerkki siitä, että mitä nykyään tapahtuu todella, todella usein, kun puhutaan arvokeskustelusta. Ensimmäinen ehkä helpoin asia on se, että keskustelussa usein ei puhuta asiasta, eli määritelmä sisällöistä, vaan siitä, miksi jotain asiaa kutsutaan, jolloin puhutaan esimerkiksi sanavartaloista, ikään kuin niillä sanavartaloilla itsellään olisi joku tämmöinen pysyvä status, johon ei pidä muuttua, mikä on todella, todella ällistyttävää, koska sanat on symboleja, symbolit eivät ole itse asia, ja sanat on sopimuskysymyksiä. Siksi esimerkiksi jos joku sanoo, että hän vastustaa transsukupuolisten kutsumista naiseksi tai mieheksi sen takia, että se ei vastaa sitä biologista syntymäsukupuolta, niin hän tavallaan puhuu siitä, että mitä määritelmiä me voidaan ladata jonkun tämmöisen kirjan yksikön MIES taakse esimerkiksi. Että mitä tämä tämmöinen symboli, jono, merkki, jono, aakkosto, jono tarkoittaa, mikä on siis niin kuin keskustelua ei edes aiheesta, vaan niin kuin jostain ihan täysin muusta. Että tämä on todella, todella ällistyttävää, etenkin kun siis samanaikaisesti tätä sitten liitetään tämmöiseen kohteluun. Eli se, että jokin merkki on semmoinen, että sille on varattu tämä tietty määritelmäsisältö, ihan niin kuin sanoja ei voisi vaan määritellä, niin sen lisäksi se tarkoittaa sitä, että siitä seuraa se, että näille ei pidä antaa vaikka lupaa tehdä näitä prosesseja. Toinen on se, että niin kuin, mä en tiedä, mikä tämän, näiden ihmisten mielikuvitustaso on, kun he luo näitä tämmöisiä kuvitteellisia rikoksia. Ja miten näissä tuntuu paistavan se, että näillä ihmisillä ei ole oikeasti mitään käsitystä esimerkiksi prosessioikeudesta tai siitä, että miten lait, niin kuin, miten lakeja pistetään lainsäädäntöön ja minkä näköisiä tarkistuksia ja muutoksia niille siinä yhteydessä tulee. Ja tässä tämä Tapio Puolimatkan ajatus siitä, että meidän täytyy nyt varoa tämmöistä täysin kuvitteellista juttua, missä tyyppi käy maistraatissa voidakseen käydä tirkistelemässä naisia, kun nämä on pesuhuoneissa. Mä en tiedä, tämmöisiä tapauksia ei varmaan tunneta. Ja muutenkin tämä tämmöinen kuvitelma on semmoinen, että selkeästi halutaan vaan vastustaa sitä prosessia ja sen takia sitten luodaan mielestä ties mitä ihmeellisempiä keissejä. Ja tämä Puolimatkahan on aikaisemminkin toistanut tätä ajatusta siitä, että tämä transprosessi jotenkin ajaa semmoisiin ihmisiin, jotka sitten menevät tekemään rikoksia ja muuta vastaavaa. Ja tässä unohtuu yleensä ottaen tosi monta asiaa. Tapio Puolimatkan perusongelma on se, että meillä on oikeusjärjestelmässä semmoinen periaate, että ihminen on syyllinen vasta, kun hänet osoitetaan syylliseksi. Ja tässä yhteydessä ihmisiä ei tuomita sillä, että voidaan kuvitella joku pahantahtoinen motiivi. Ja tämä on Puolimatkalle itselleen varmasti suhteellisen relevantti juttu, koska me hänen historiastaan tiedetään, että hänellä on intoutumista tarttua semmoisiin asioihin, kuten esimerkiksi Bianca-kriisi. Eli jo ihmistä tappouhkaillaan, sitä svatataan ja kaikkea muuta. Tapio Puolimatka on messissä. No, me voitaisiin kuvitella, että Tapio Puolimatka haluaa keskustelutilaisuuden, johon hän sitten pistää ideologisia kumppaneitaan joko palkalla tai ilman palkkaa ottamaan kontaktia erinäköisiin tahoihin. Että haluatteko tulla keskustelemaan Tapio Puolimatkan kanssa tästä aiheesta? No. Meillähän ei ole mitään objektiivisesti havaittavia tuntomerkkejä, joiden kautta me voisimme erottaa, että onko Tapio Puolimatka vain haluamassa hakea itselleen keskustelukumppaneita vai hakeeko hän tätä keskustelukumppania jostain toisista syistä, esimerkiksi voidakseen helpommin toteuttaa maalittamista, joka kohdistuu taktisesti hänen poliittisiin vihollisiinsa. Niin, me voidaan kuvitella tällaisia motiiveja ja niin voi olla jonkinnäköinen relevanssipohjakin. Eli tämä Tapio Puolimatkan osallistuminen johonkin Biancan tyyliseen on sillei, se on tehnyt sitä aikaisemminkin. Ja siinä mielessä se on vankemmin todistettu kuin tämä ajatus siitä, että tyypit käy kuohimassa itsensä voidakseen tunkeutua naisia tirkistelemään, tai ihmiset vaihtavat juridista sukupuoltaan, jotta voisivat päästä tuijottamaan ja tirkistelemään ihmisiä pesutiloihin. Tämmöiset kuvitteelliset rikokset vaan niin kuin putkahtelee tänne näiden ihmisten mieli. Ja tässä tosiaan tärkeää on se, että
Jos me ruvetaan miettimään esimerkiksi seksuaalista häirintää tai näitä muita tyttöihin ja naisiin kohdistuvia rikoksia, mitä puolimatka sitten on mahtanut tarkoittaakaan tällä käsitteellä, niin niissä tyypillistä on se, että ne on rikoksia ja niillä on tietyt tunnuspiirteet. Ja esimerkiksi seksuaalinen häirintä ei lakkaa olemasta seksuaalista häirintää sillä, että se tapahtuu saman sukupuolen edustajalle. Pikemminkin päinvastoin. Ja tässä näkyy esimerkiksi se, että jos me mietitään raiskaamista, niin raiskaaminen ehkä mielikuvissa on sitä, että joku mies raiskaa jonkun naisen. Mutta raiskaus ei silti lakkaa olemasta rikos, jos meillä tapahtuu se joka ikisen konservatiivin fantasioissa tapahtuma kuvitteellinen rikos, missä saunassa, nimenomaan miesten saunassa, tapahtuu tämmöinen homoseksuaalin tekemä törkeä seksuaalinen häirintä ja mahdollisesti jopa raiskaus. Ei se muutu ei-rikokseksi se homon tekemä teko, vaan sillä, että ne on samaa sukupuolta. Ja itse asiassa me voidaan sanoa ihan samoin, kun puolimatka sanoo tästä saunakeissistä, jonne menee tämmöinen sukupuoltaan korjan. Meillä menee mies saunaan, niin ei meillä ole mitään objektiivista juttua, millä me voidaan tarkistaa juuri tämän ihmisen mielipide siitä, että haluaako hän oikeasti vaan käydä saunassa, vai meneekö hän sinne saunaan jostain muusta syystä, esimerkiksi voidakseen helpommin tuijottaa miesten peeniksiä, joilla sitten fantasioi ja joilla sitten harrastaa rikoksia, erityisesti seksuaalirikoksia. Kyllähän me voidaan tämmöisiä aina ladata, mutta eihän niillä ole mitään merkitystä, koska tämmöinen kuvitelma ei tarkoita yhtään mitään. Tärkeää on se, että kun tämä menee oikeuteen, niin tämä tyyppi ei ole syyllinen tai hänen käytöstään tulee kieltää tai rajoittaa vaan sen takia, että joku voi kuvitella siihen jonkun kuvitteellisen rikoksen. Ja tämä puolimatkan esimerkki on itse asiassa vaan yksittäistapaus laajemmasta ilmiöstä, josta yksi on löytynyt esimerkiksi tässä tahdonalaisen uuden raiskausmäärittelyn kanssa. Kun sitä on viety sinne lakitupaan, niin siitä on oikeasti keskusteltu tosi ankarasti, että tämä pahentaa sitä tilannetta. Ja tämä, mitä tämä tilanteen paheneminen tarkoittaa sitä, että tosi monet fantasioi jo tällä hetkellä siitä, että miesten elämä on täynnä tämmöisiä kuvitteellisia rikoksia, joista tyypillisimpiä on esimerkiksi treffiraiskaukset, missä fantasioidaan, että nainen ja mies menevät treffeille ja harrastetaan normaalia seksiä, ja sitten seksin jälkeen nainen vaan päättää, että tämä on raiskaus, ja sitten tästä tulee oikeuden haastaminen. Eroraiskaus, missä siis on ero alla ja sitten tehdään asioita ja muuta vastaava. Tämä tämmöinen manosfääri on täynnä tämmöisiä kuvitteellisia rikoksia, mitkä koetaan jotenkin samanarvoisiksi kuin esimerkiksi naisten seksuaalinen häirintä, mikä niin kuin kertoo siitä, että näiden ihmisten todellisuuden taju siitä, että mikä on yleistä ja mitä tapahtuu paljon rikostilastoissa, niin on jotenkin ihan omassa maailmassaan. Ja pahintahan tässä on se, että kun tämä keskustelukonteksti on sellainen, että nythän sitä ei saa enää edes flirttailla ilman, että se muuttuu seksuaaliseksi häirinnäksi, niin siinä tulee usein vastaan ihan ihmeellisiä fantasioita, jotka ei ole peräisin ainakaan vastapuolen sanomisista. Esimerkiksi tässä raiskauksen uudelleenmäärittelyn kanssa on ollut aika paljonkin keskustelua nimenomaan siitä, että vaaditaan tällaisia jotain suostumussopimuksia, eli seksiä tapahtuisi vaan sopimusta vastaan, mikä on hirmu omituinen. Ja tässähän on takana se sama ongelma, eli kun tämmöinen uuden raiskaussysteemin mukainen menee oikeuteen, niin käytännössähän siellä on se täsmälleen sama, että jos sua epäillään syylliseksi, niin sut täytyy osoittaa syylliseksi jollain evidenssillä. Ja silloin tavallaan ei ole mitään tarvetta tämmöisiin sopimuksiin. Ja kun tästä on nostettu esiin esimerkiksi Uudessa Suomessa, niin sen kommenttipalsta on todella viehättävää, katsottavaa, koska siellä tosiaan nousee esiin se, että kun joku puhuu siitä, että miten Suomen oikeusprosessi etenee, niin sinne tulee tyyppi, jotka sanoo, että ei me voida käsitellä tätä asiaa, koska se ei ole vielä mennyt lakiin asti, vaan koska se on tämä aloite, niin me nyt käsitellään tätä aloitetta. Ja sitten seuraavaksi ruvetaan heittämään semmoisia juttuja, joita siinä aloitteessa ei löydy. Esimerkiksi puhutaan jostain just seksisopimuksesta, missä seksiä harrastetaan suostumusallekirjoituksia vastaan ja muuta vastaavaa. Ja tavallaan tässä unohtuu justiinsa se, että kun me puhutaan tästä tällaista suostumuskeskeisestä, niin se isoin muutos, mikä on ollut se, että jotenkin
kun sut on raiskattu, niin sun on täytynyt todistaa jotenkin, että sä oot oikeanlainen uhri. Eli siinä on semmoinen oikeanlaisen uhrin narraatio, joka on ollut siis sitä, että joku määrää, että miten paljon fyysistä uhkaa sulla täytyy olla, jotta se on riittävä. Tavallaan, että sun on täytynyt keskustella tämmöisistä. Ja sitten toisaalta siinä on katsottu myöskin vastarintaa. Oletko tehnyt riittävästi vastarintaa, josta halutaan pois, koska se on tosi omituista. Et sen lisäksi, että sä osoitat, että se joku on raiskannut sut, niin sun pitäisi sen lisäksi ruveta todistamaan jotain tommosta. Ja sitten siihen täytyisi tuhlata ihan hirveästi yhteiskunnan rahoja. Mikä on silleen, että jotkut meistä vaan on pelkureita. Ja jos me ruvetaan miettimään niitä evoluutiopsykologisia sukupuolistereotypioita, joista monet niin kauheasti tykkää, niin kyllä meillä vähän on semmoinen ajatus siinä ollut kulttuurissa ja vastaavissa piireissä, että on jotenkin biologista, että naiset on jotenkin vähemmän rohkeita kuin miehet, että miehet on sankarillisia ja taistelevat vastaan, ja naiset sitten ovat heikkoja ja uhreja ja hentosia, joten niin kuin periaatteessa tämä tavallaan nostaa esiin semmoisen näkökulman, että olisiko tässä jopa semmoinen kysymys nyt, että ihmiset, jotka muuten uskoo, että miehet ja naiset on erilaisia, on tässä sitten antamassa naisiin useimmiten kohdistuvassa rikoksessa semmoisia lisäehtoja, jotka on nimenomaan semmoisia, että naiset niitä yleensä ei täyttäisi. Mun mielestä on tosi omituista, että riittävän pelkuria tai muuta, tai liikaa jähmettynyttä tyyppiä ei jotenkin voitaisi raiskata, vaan sen takia, että se pelkää. Tämä on myös tosi naurettava asia, että niin kuin ihan tyhmästä asiasta pelkäsit. Ja muuta vastaavaa, eihän tällainen kuulu periaatteessa siihen keskusteluun, että riittää, että se keskustellaan, että onko se raiskattu vai eikö se ole raiskattu, että se todistetaan, että se on raiskannut. Ja siihen halutaan mennä. Ja tavallaan tämä koko tämä keskustelun mutka tässä tämän ympärillä osoittaa, että halutaan tavallaan puhua enemmän siitä, että mitä raiskaus on omasta mielestä. Eli mun mielestä raiskaus on se puskaraiskaus, missä sitten hyökätään kimppuun. Ja raiskaus ei esimerkiksi ole se, mitä minä ja mun kaverit ollaan tykätty harrastaa. Ja sitten sama juttu. Tämä ei mun mielestä ole seksuaalista häirintää, koska mun kaveripiirissä tätä kutsutaan normaaliksi flirtiksi. Eli ruvetaan vetämään tavallaan sanavartalo, ja sitten sen taakkeen ladataan tietyt sisällöt, ja koska se on tämä, niin sitten lain täytyisi toimia tietyllä tavalla. Ja tämä mutka tällainen, että ensinnäkin puhutaan vaan symboleista, ja sitten sen jälkeen niitä symboleista ruvetaan vetämään kohtelua, on jotenkin tosi, tosi naurettava ja huono. Ja on oikeasti aika surullista, jos meillä on rationaalisena osapuolena semmoiset tyypit, jotka vastustaa postmodernia totuusrelativismia, jotka vastustaa totuusrelativismia ja ovat totuuden puolella ja vihaavat postmodernia, niin on tämmöisiä kavereita, joista on ihan normaalia argumentoida, että tämä, koska me määritellään joku termi tietyllä määritelmäsisällöllä, joka siis on sopimuskysymys eikä tiedekysymys, niin sen jälkeen meidän tulee, täytyy vielä lisäksi saada kohdella näitä ihmisiä tietyllä maareilla, eli tässä on määrittelyä koskeva tämmöinen ihmeellinen lukkiuma, josta seuraa jotain, mitä siitä ei voi seurata mitenkään. Ja sitten nämä on niinku niitä rationaalisia kavereita. Ja jos tästä nyt palataan siihen, että miten mä itse suhtaudun nyt tähän sukupuolen vaihtosysteemiin. No se on se, että jos me ruvetaan puhumaan miehestä, niin meidän täytyy ensinnäkin määritellä, että mikä on se konteksti, mihin tämä on määritelty. Jos meillä on feministi, joka puhuu genderistä, joka ei ole biologinen, niin miksei mies voisi olla sitten vaikka semmoinen, että on ollut syntyjään biologisesti nainen, miksi ei? Ei mikään estä sitä. Sä oot määritellyt vaan niin kun tiettyjen ulkoisten piirteiden kautta, ja sä pystyt rakentamaan näitä ulkoisia piirteitä tietyllä kirurgialla. Tämä kirurgia on todella olemassa oleva asia. Se on kenties monien muiden määritelmästä poikkeava, mutta sä voit tehdä näin. Ja se ei ole mitenkään epätosi, koska selkeästi tämän määritelmän sisällä olevia ihmisiä on olemassa. Se kattaa jotain todellista. Se kattaa todellisia havaintopisteitä. Sitten tietysti, jos ei tykkää tästä määritelmästä, niin so not. Me katsotaan sitten näitä määritelmäsisältöjä ja kohdellaan sitten sitä tilannetta sen määritelmäsisällön kautta. Esimerkiksi mulle on ihan luontevaa se, että jos joku tekee itselleen sukupuolen korjausprosessin, niin se on ihan sama, joku käy tekemässä lävistyksiä tai tatuointeja tai jotain muita vastaavia. Eli joo, kaikki ei tykkää niistä. Joo, ne voi olla rumia, joo, ne voi olla kauheita, joo, ne voi olla terveysriskikin. Mutta näihin se tekee sen itselleen, ja samanaikaisesti on aika oleellista, että kritisoitko se siten, että meidän tulee kieltää tatuoinnit, vaikka että sanotaan vaan, että no, tatuointi voi olla tyhmä ratkaisu, koska moni katuu niitä myöhemmin. Ja
sitten jos me ruvetaan katsomaan näitä tatuointeja katuvia, niin no, ne itse on mennyt ja ottaneet sen tatuoin, niin ei se syyllinen ole silloin yhteiskunta, syyllinen on he itse. He itse on mennyt ja hypännyt siihen prosessiin. Ja tämä näkyy esimerkiksi näissä katkerissa transsukupuolisuusprosessin läpikäyneissä pettyneissä, jotka on sitten käyneet sen prosessin läpi ja ovat tyytymättömiä. Oma moka. Ei se ole mikään argumentti, että jos te ette osaa hallita omaa käytöstänne, niin kaikkien muiden tulisi yhtäkkiä sitten olla sille, että ne ei saa tehdä sitä samaa ratkaisua. Meidän yhteiskunta on täynnä sitä, että meillä on alkoholisteja, mutta silti se ei tarkoita, että normaali ihminen ei voisi mennä ottaa kopsua silloin päin. Ja koko meidän yhteiskunta rakentuu sen varaan, että ihmisellä on varaa tavallaan käsitellä niiden oma terveys ja oma ruumis. Ja mä näkisin asian jopa niin pitkälle, että kun monet aina valittaa, että mulla on niin kauhean yliampuvia esimerkkejä ympärileikkauksesta. Kun mun kantani esimerkiksi juutalaisten suorittamiin ympärileikkauksiin on se, että joo, se kuuluu niiden tapaan, entä sitten? Ja sit kun sä oot 18 tai muuten täysvaltainen, niin ihan sama leikkaat vaikka munasirti juurtaan myöten. Ja koska me puhutaan transprosessista, niin joo. Itse asiassa täsmälleen tästä on kysymys. Ja mä näkisin just sen, että meillä menee ihan liikaa siihen, että me puhutaan siitä, että minun mielestäni mies tarkoittaa tätä, minun mielestäni mies tarkoittaa tätä. Ja sitten siinä unohtuu se, että se mitä siinä mieheyden alle on määritelty on sitä, että joku ottaa tatuoinnin. Ehkä vähän oudon tatuoinnin, mikä on sun mielestä kuvottava, mutta tatuoinnin joka tapauksessa. Se ei tule tekemään sitä sulle väkisin vastaan sun tahto, joten niin kuin who cares. Ja tavallaan niin kauan kuin meillä on se, että mies on tämä ja sitten joku tulee vaahtoamaan jostain sanavartaloista, niin niin kauan meidän yhteiskunta toimii semmoisten tyhmien ihmisten vallassa, jossa argumentaation sijaan argumentaatiovirheiden runsas käyttäminen muuttuu keskustelutaidoksi. Ja semmoisessa yhteiskunnassa meillä oikeasti voi olla kaveri, joka paranee ja muuttuu yhä tehokkaammaksi ja tehokkaammaksi poliittiseksi vaikuttajaksi sillä, että hän vähentää lähdeviitteitä, vähentää filosofisen analyysin tarkkuutta ja lisää poleemisuutta ja tarttuu aina vaan kontroversiaaleihin aiheisiin. Ja semmoinen maailma on semmoinen, missä ei ole kiva elää, siellä ei, sellaista ei saisi edes olla olemassa, mutta valitettavasti mä joudun asumaan sellaisessa.